VMT Plastic on perheyritys, joka valmistaa teknisiä muovituotteita teollisuudelle. Tehdään kaikenlaisia koneiden ja laitteiden osia ja sadevesijärjestelmäosia ja kahdella eri menetelmällä, ruiskuvalamalla ja puhallusmuovaamalla. Isä perusti tämän tosiaan vuonna 1972 ja aloitti valmistamalla näitä 80 lätkiä. Siitä on kaikki lähtenyt, kyllä vaan. No, me ollaan tehty jo vuosia yhteistyötä kokemuksia Fiin kanssa, eli ollaan tehty tosiaan referenssivideoita. Oikeastaan silloin 6 vuotta sitten, kun tehtiin sukupolvenvaihdos, niin aloitettiin markkinointi ihan nollasta ja tehtiin uusi kotisivu ja sitten mietittiin, että pitäisi tehdä joku yritysvideo. Ajatus lähti siitä, että mieluummin halutaan, niin kuin, että meillä on hienoja asiakkaita ja halutaan esitellä sitten niin kuin sitä yhteistyötä heidän kanssaan ja tavallaan sitten vakuuttaa uusia potentiaalisia asiakkaita sitten sitä meidän tekemisestä ja näyttää niitä meidän onnistumisia. Se on niin kuin tosi helppo prosessi, kun tilaa uuden tämmöisen videon, niin käytännössä meidän täytyy vaan niin kuin valita yritys ja sitten sieltä nimetä joku yhteyshenkilö ja sitten kokemuksia niin kuin on sitten hoitanut sen koko prosessin sillä tapaa, että seuraavalla kerralla me saadaan käytännössä paluupostissa uusi video. Ja aina ne niin kuin yllättää niin kuin positiivisesti, miten hyviä asioita niissä on sitten käyty lävitse, vaikka ei niitä niin kuin etukäteen mitenkään sillä lailla speksata. No, me ollaan saatu paljon palautetta siitä, että niitä on katsottu, niitä referenssivideoita, ja se on just nimenomaan vakuuttanut sitten semmoisia uusia asiakkaita tästä niin kuin yhteistyöstä, että minkälaista meidän kanssa on toimia. Niin, että ollaan saatu ihan uusia asiakkaita tästä kautta.